Tervehdys taas, Juho täällä moi. Me ollaan täällä jossain haastissalissa ja täällä on meillä Jarmo ja Krisse, eikö? Kyllä. No jotain pääjehui täällä, että niin, mä en oikein tiedä. Aloitetaan vaikka kysymällä, että mistä tää on lähtenyt tää teidän Lani juttu? No monta kertaa tuossa nuoruuden aikana Laneella käytiin, näistä peleistä tykätään ja silleen, ja sitten sieltä jostain vaiheessa Christian oli järjestämässä noita melkein ensimmäisimpiä, oli niitä naamalaneja ja vastaavia ja joo, ja Woodilla niitä kauppiksessa ja näitä ja sitten jossain vaiheessa mäkin tavallaan ajauduin siihen hommahan ja tässä sitä on. Teettekö sitä ihan huvikseen vai teettekö sitä rahan vuoksi vai mitä? Tuleeko näistä mitään rahaa teille? Palkka mitä me näistä saa ja hyvää mieli ja sitten ruokaa. Saadaanko me ruokaa? Sitä voi harkita. Niinköhän me jotain keksitä. Mutta ei tosiaan, niin ei tästä mitään rahallista korvausta meille tule. Kaikki käytetään käytännössä, jos meillä jää jotain yli, niin käytetään seuraavien lanien järjestämiseen. Tai sitten jos me tarvitaan jotain kytkimiä tai muuta laitteistoa ostaa, niin siihen se menee kaikki yliväärään. Ollaanko meillä tähän mennessä edes minkäänlaista virkistystoimintaa yhdistyksellä tehty? Ei varsinaisesti olla. Ei olla varsinaisesti, ei. Kyllä kaikki rahaa, mitä nyt jää näistä, niin kyllä ne yleensä menee johonkin hankintoihin. Osataan kytkimiä ja miten kaikkia sähkövermeitä sun muuta. Siihen se menee. No jos kerran ette saa mitään rahaa näistä, niin minkä takia te sitten roudatte tänne hirveä duuni, mitä te olette nyt 2 päivää tehnyt non-stoppina? Harrastus ja siis kiinnostuspuoli. Siis, justiinsa tuo, että kun kauppiksesta kun vielä puhutaan, niin on se justiinsa noita kun pietti just Woodilla ja näitä. Ne oli vaan se, mikä nuorempana iski, että nämä on mahtavia. Täällä on samoja jätkiä, jotka tykkää pelaamista ja tällä lailla. Niin itsekin halutaan järjestää niitä. Tuoda näitä samanhenkisiä ihmisiä kasaan tänne. Se on tavallaan niin tohimoa tämä järjestäminen. No millaista porukkaa täällä sit liikkuu? Minkä takia ihmiset tulee tänne? No, perimmäinen syyhän siihen, minkä takia tänne tullaan, että tulee kavereiden kanssa pelaan. Täällä meillä on näitä turnauksia, kilpailuja, halutaan osallistua niihin. Ja sitten ihan muutenkin, jos ottaa päästä se, että sä kotona yksin pelata. Täällä sitten on parisataa muuta, jotka kanssa tykkää pelata. Siinä on hyviä kavereita, ainakin hyvä saada kavereita.